tunteita, haikeita, syviä ja hyviä. Aina on hyvä olo, kun on silleen, no niin, nyt lähden matkalle, kun jatkaa matkaa. Mä oon nyt ollut tässä kolme yötä varmaan, mikä on tosi pitkä aika silleen, niin kuin yleensä missä mä nyt oon pysähtynyt. Ja tällainen kuin Luna Center Hampurissa, Wilhelmsburgissa. Ja semmoinen hauska haaste nyt tulee olemaan suunnista Helsinkiin ilman karttaa periaatteessa. Ainakin ajaes mä en pysty käyttämään karttaa. Mutta en koe sitä kauhean vaikeana välttämättä, että koen sen niinku kivana haasteena. Mutta halusin nyt taltioida vähän näitä fiiliksiä, koska tässä kohtaa on aina semmoset, että vähän kuin olisi lähes lennolle, niin mikä siinä aamulla on se tunne, kun niinku herää. Niin mulla on niinku näissä kohdissa semmoinen niinku tunne sillä, että... Mutta palataan. Eilen mulla oli semmoinen aika kova bileilta, minkä mä sallin itselleni. Ja tutustuin ihmisiin. Ja sit yksi tyyppi lähti sit vielä niinku tutustuin tässä Wilhelmsburgissa. Ja hengasin täällä niinku semmoisissa kuppiloissa. Sitten lähdettiin yhden tyypin kanssa, otettiin taksi. Niinku, no siinä oli kaikenlaista, mutta siis otettiin taksi ja mentiin Hampurin keskustaan. Ja kappas kummaa, meille sanottiin jostain, että okei, kaikki baarit on suljettu. Ja sitten niinku se tyyppi oli silleen, että ei kannata. Että sitten mä olin silleen, ei kun nyt oikeasti, nyt mennään. Ja sitten, tai silleen, niin kaksi homobaaria oli auki, siis miesten niinku baareja. Ja niin me sitten oltiin hetki toisessa, itse asiassa juotiin vaan vedet siellä varmaan, vähän tasattiin niinku oloa. Ja sitten jatkettiin toiseen, mikä oli tien toisella puolella melkein siinä. Niin siellä sitten juotiin ja sain tanssia vihdoin viimein. Mä oon odottanut, että mä pääsen tanssimaan. Joo, oli aika kiva. Semmoinen huoleton kuitenkin pitää pysyä valppaana. Ja se toinen tuntui olevan enemmän silleen, niin kuin huolissaan meidän niin kuin turvallisuudesta tolleen. Tai jotkut mun ympäröivät ihmiset välillä. Jotkut niin kuin välillä varoittaa jostain jutusta. Ja silleen, sit mä silleen, vähän niin kuin, no mut anyways. Siis kuitenkin se, että kannattaa pysyä valppaana ja silleen tietoisena. Ja sitten taas toisaalta seurata sitä, mitä niin kuin itse haluaa. Tai silleen, koska sitten niin kuin pysyy skarppina. En tiedä. Teki nyt vaan jostain syystä mieli sanoa tällaisia vinkkejä, mutta... Burger night. Jos tiedät, onko hampurilaiset hampurista, niin... Milloin ollaan viimeksi kuvattu? En ihan muista, mutta katsokaa. Uskallanko mä mennä auton ovesta ulos, kun tässä on... Onko tää ampiainen? Ja paastuuko jos mä kuvaan sitä muutenkin? Nyt se alkoi levittelemään jalkojaan. Mutta nyt olisi siis minä tonne... Löysin tämmösen viikinkisettlementin täältä Latviasta. Vähän eteenpäin Liepajasta, niin mä luulin, että mä olin niinku siellä, koska mä nukuin tuolla tuon tien varrella, missä on siellä oli semmoinen niinku vesiuima niinku juttupaikka, vuokrapaikka tai semmoinen. Ja sellainen niinku vessa ja pöytä ja penki tai silleen jotain tuossa rannassa, mutta nähtävästi se on ainakin tuolla päin on jotain, niin lähtee katsoa sinne. Mitähän tuossa linssissä on? Aurinko alkoi paistaa. Mä sain nyt aamupalaa tässä. Onkohan tää ollut sit aikoinaan joku viikinkien nukukohde? Tai koti? Ja sit siitä on... Varmaan nykyään tehty tämmönen... Niinku tämmönen viikinki kylä tyyppinen juttu. Varmaan täällä on jotain yhteisöllistä juttua tai jotain. Siellä on latinen lippu. Oho. Se automaattisesti taas zoomas. Latinen lippu siellä. Tuolla on tommonen talojuttu. Ja sitten veneitä. Kanootti. Sitten tuolla on semmonen viikinki laiva. Osittain tai silleen. Eikö se estäisi sitä luontoa? En tiedä minne tuolta pääsis. Pitääks käydä vielä sit siellä aamupalan jälkeen? Tällaista aamupalaa sitten... Ehkä vielä siihen.
lintu. Ah, täällä on aika iso alue. Kivoin noi tommoset vesi... Miten ne on? Onko ne puroja vai tommosia pieni joki, jotka menee tossa... Puona on vähän. Täällä on näitä tämmösiä kuoppia. Eilen mä astuin silleen osittain vähän yhden kuopan päälle. Sitten silleen miettii, että hetkinen, jos täällä on joku myyrien... niinku... tunnelit tuolla alla, niin sitten... ettei vaan niinku sorruttaa silleen. Täällä on selkeästi jotain, ehkä jotain pelejä tai jotain mitä. Siinä viikinkikuninkaat, kuningattaret ja soturitti. Nähtävästi, näettekö, ne viettää siinä juhlaa, nuotio, kokousta. Ja siellä on taas noi vikinkilapset temmeltä leikkivät. Vuohet ja muut kilkattaa täällä. Näettekö sitä? Tää on selkeästi keittiö. Tai siis onhan toi, mikä se on se, nuotio on myös tietynlainen keittiö, mutta on kaikki kiva grillikin täällä. Tässä. Aikamoiset juhlat täytyy varmaan järjestettyä voi järjestää. Missä on toi naru, niin et se on niinku oikea joku henkilö. Vois viipyillä kyllä näissä paikoissa. Tässä on taas toi jättiamppari. Ehkä. Jalat kyllä vie kohti autoa kovinkin. Ripeästi. Taisi olla tässä tää mun viikinkiksiltti. Mitähän mä katsoin, että joku, en tiedä, en edes halua sanoa, mutta 5-6 tuntia ajomatka olisi Tallinnaa. Ja siitähän on sitten taas matka eikä mikään kotiin.